Ai, tää se on elämää. Oh. Kuka ihmeessä? Ai moi. Moi. Mä menen siis pelaamaan. No kun se mun kaveri ei päässytkään. Nyt lähtisit sä. Mulla olisi mailatkin mukana. Mä en millään jaksossa. Liis, kultaa. Mulla on ollut rankka työpäivä ja tuolta telkkarista tulee yksi hyvä matsi. Siis sä oot oikeesti mieluummin sohvalla lojumassa kuin mun kanssa. No enhän mä nyt sitä tarkoittanut. Mites jäisit sä lojumaan tohon sohvalle mun viereen? Sait yli puhuttua. Sainko? Hei, sä oot ostanut mustaa makkaraa. Siinä on tosi paljon rautaa. No niinhän siinä on. Kiva, tykkäät. Tuotko hei mullekin lautasen ja lasin? Mun luona yötä. Senhän piti olla pelaamassa sulkapalloa. No joo, mutta se tulikin mulla. Kyllähän me pelattiinkin. Ja monta erää. Oot sä aikamoinen sonni. Se on kyllä ihan puppua, että keski-ikäinen mies ei voisi olla nuoren naisen kanssa. Tässä vaan suputellaan, kertokaa mullekin. Ei mitään, pitkä veto tehdään. Ai sä oot tullut tämmöiseen tulokseen. Kato, mä luulen, että Pipsa on jo täydellinen. Mutta tiedätkö mitä? No? Se tykkää jopa mustasta makkarasta. Ei tommosta olekaan. Terve! Moi. Ismoiko odottelet? Joo, me ollaan menossa pelaa sulkapalloa ja soitin, että nähdään tässä. Joo, urheilu on hieno harrastus. Pitäis varmaan meikäläisenkin ottaa itteensä niskasta kiinni. Hei, mä voin tehdä sun oman kunto-ohjelman, jos sä haluat. No, katsotaan nyt, jos mä aloittaisin tossa varovasti sauvakävelyllä. No, ihan miten vaan. Ja riittäähän mulla tossa Ismossakin treenattavaa. No niin, minä on ymmärtäisin. Hyviä pelejä sitten vaan. Kyllä se Ismo varmaan kohta tulee. Joo, eikä teko. Moi moi. Ismo! No Pipsa tässä moi, missähän sä mahdut olla? Mä oon nyt oottanut sua jo aika kauan, mutta soita mulle. Moi. Ismo! Olen! Mitä sä tällä piileksit? Mä etsin yhtä työkalua. Pipsa tässä ihan äskettäin odotteli sua. Pipsa vai? Odotteli mua. Minkä ihmeen takia? Se sanoi, että Mä sain vapaa illan. Se mitäs jos pidetään miesten ilta ja katsotaan matsi? kiinni piti. Mä tuon oluen ja makkarat. Onko sulla treffit Ismon kanssa? No on, paitsi et se ei tiedä sitä vielä. Onko se järjestänyt jonkun yllärin? No joo, kun Ismo oli päivällä niin pettynyt, kun mä kerroin, että mulla on koko ilta töitä. Niinpä mä sitten peruin mun viimeisen aerobik-tunnin. Nyt mä en vaan löydä Ismoa mistään. Mihin sä oot menossa? Roskia viemään. Tyhjiä pulloja ja sen sellaisia. Oho, jätepaperit unohtu. Hei, mennään kattoo meidän kellarista, meidän kuntosalilta, jos se olisi vaikka siellä. Kun Ismosta on tullut nykyisin oikein himokova urheilija, kiitos sinun. Ismo! Oho! Soitas sille, ei se kaukana voi olla. Olkoon. Se on varmaan vaan sopinut jotain muuta täksi illaksi.
Okei, kiitos avusta. Ei mitään. Mä lähden kotiin suihkuun. Tuli vedettyä viimeinen tunti aika täysin. Meillä on sauna just tässä lämpöisenä. Lähettäis minun seurakseen löydyihin. En mä tiedä, sopiiko se. Kun mä asut täällä. Hepsistä. Sä seurustelet meidän talonmiehen kanssa. Ja tässä talossa on talonmiehen rouvat ollut aina aika korkealla arvoasteikossa. No jos nyt tän kerran sitten. Joo, no niin, sisään vaan sitten. Monta vuotta. Mulla on koettu Ismon kanssa yhtä ja toista. Ja nähty. Siis naapureina. Teidän suhde taitaa olla vähän vakavampaa sorttia. Musta ei ole koskaan tuntunut näin hyvältä. Ismo on hyvä mies. Sen kanssa on hyvä olla, kun se ei pelaa mitään pelejä. Mulla on pari ihmissuhdetta kariutunut valehteluun. Niin siis mä voin kuule sulle sanoa ihan kokemuksesta, että rehellisyys, se kannattaa aina. Ismo saattaa vaikuttaa mörköliltä, mutta pohjimmiltaan se on tosi romantikko. Ajattele, miten se kävi kaikki kuntosalit läpi vaan löytääkseen mut. Mut kuule, oli se aikamoinen näky siellä naisten jumpas, kun se loikki siellä. Sillä oli tenerivapaita päällä ja hikirauta. Ai. Kyllä mä arvostan miehestä sitä, että on sinnikäs. Ja semmoista metsästäjäpiettiä, mikä Ismos ihan selkeästi on. Herra jästä sentään, mehän ollaan rupateltu kunnolla. Siis multa loppuu kohta saunavuoro. Voi helvetin. Ismo. Mitä? Missä se kuhnaa? Matsi alkaa ihan kohta. Mulla on nyt pikkasen paha paikka. Mä voin kyllä selittää. Anna kuule tulla sitten. Mutta saunan viemäri, se oli tukossa. Mä tulin sitä korjaamaan. Mut et tiittinyt siitä meille mitään siellä mainitaan. Ehtinyt, kun te tupsahditte jo sisälle. Ja mä oikein ylisti vielä, miten ihana mies tää. Sä oot siellä vaan hykerellyt, etkä sanonut mitään. Varmasti oikein tirkisteleeltä. Siis kylittämää. Siis, mä vannon, että mä en nähnyt mitään. Olisivat kiinni, tällä tuonne. Että sä voit olla. Nyt kuule, ulos täältä ja vähän sassaa. Hei, Pipsa, eikös me voitais vielä vähän neuvotella Mitä tästä? alat painua? Ei, häivyt. Mut ketään et täällä sitten vilkuile. Et täällä, etkä missään muuallakaan. Säkin oot kuullut sitä saunaepisodista. Joo, hyvä syy jättää lätkämatsin väliin. Eiks toi sun piileskelyt mei vähän överiksi? Mitä? Onks tällaista tapahtunut joskus muuainkin? No ei sillä tavalla kuin sä luulet. Mutta Pipsa taisi säikähtää pahanpäiväisesti. Ai jaa. Se edes puhelimeen. Pipsa on hieno nainen, enkä mä haluais menettää sitä. Ehkäpä sä oot jo menettänyt. Kun noi perverssit tirkistelijät, ne on niitä kaikkein tavoitellumpia poikamiehiä.